Tässä tekstin koko on 12 ja tavutus on automaattisena täällä. Tässä oli tämä teksti vähän hassun näköinen, kun dentteri oli painettu tarpeettomasti, niin sen korjasin ensin. Tasaukseksi laitoin, että oikeat ja vasemmat reunat tasaiseksi. Rivi 1,5. Muotoilin otsikot kontrollia painavalla pohjaan, niin voi samaan aikaan sitten tuon lihavoida alleviivata, suurentaa ja vaihtaa siniseksi. Ja sitten sisensin nämä tekstit maalaamalla ja sitten painamalla tätä, niin saa yhden sarkain välin sisennettyä. Ja sitten ylätunnus täällä, nimi ja päivämäärä ja sitten sivunumero laitan täältä, niin sitten se päivittyy automaattisesti. Nyt tuo yksi sivu, mutta jos olisi enemmän, niin päivittyy.